Kolmas kohta, vuoden kotiseutuyhdistys. Ehdotukset palkittavista yhdistyksistä on pyydetty jäsenyhteisöltä Kotiseutupostissa 1/2024, keväällä Hilja-uutiskirjeissä, sähköpostitse sekä verkkosivujen ja sosiaalisen median kautta. Kilpailuun osallistuttiin verkkolomakkeella ja siihen tuli 17 ehdotusta. Kilpailussa esiraatina toimi liiton toimihenkilöiden hallinto- ja jäsentiimi. Päätöksen voittajasta teki Suomen kotiseutuliiton hallitus ja voittaja julkistettiin kesäkuun 17. päivänä Kotiseutuliiton verkkosivuilla. Pyydän Köyliöseuran edustajat Tuula Kytövuori ja Samuli Vahterinen tänne eteen. Vaikka siihen mä luen vielä täältä. Suomen kotiseutuliiton hallituksen perustelut Köyliöseuran valinnalle vuoden kotiseutuyhdistykseksi ovat seuraavat. Köyliöseura on aktiivinen ja monipuolista kotiseututyötä tekevä yhdistys. Se toimii hyvässä yhteistyössä Köyliön kyläyhdistysten, eri järjestöjen, seurakunnan ja Säkylän kunnan kanssa. Yhteistyöllä saavutetaan paljon etuja esimerkiksi lukuisten tilaisuuksien järjestämisessä. Seuralla on mittava digitaalinen valokuva-arkisto ja sen julkaisutoiminta on laajaa ja kysyttyä. Seura on tuottanut myös monenlaista videomateriaalia erilaisten kohderyhmien käyttöön yhteistyössä kumppaniensa kanssa. Seuran toimintaan osallistutaan laajasti ja sen toimintaa arvostetaan. Seura itse tosin toteaa, että jäsenmaksuvelvoitteensa voisi hoitaa useampikin paikkakuntalainen tai Köyliön ystävä. Seuran nerokas jäsenyysinnovaatio onkin juuri Köyliön ystävien toiminta. Sen avulla jäseniä pidetään muualla Suomessa asuvien köyliöläistaustaisia tai paikkakuntaa kohtaan muuten sympatiaa tuntevia henkilöitä. Seuran jäsenmäärästä jo yli puolet onkin näitä muualla kuin Köyliössä asuvia. No, aika mainio saavutus. Köyliöseura on osallistunut aktiivisesti Kotiseutuliiton toimintaan ja hankkeisiin, muun muassa mestarit- ja kisällit-toimintaan. Paikkakunnalle saapuneita ukrainalaisperheitä on tuettu lahjoituksella Lions Ladyjen kautta. Seura tekee jatkuvaa vaikuttamistyötä muiden yhdistysten kanssa aluesuunnittelun ja rakentamisen ympäristövaikutusten arvioinnin parissa. Toiminta kotiseudun hyväksi on laajaa ja eteenpäin katsovaa. Seuraavaksi Tuula Aittoja ja Jukka Hako luovuttavat kunniakirjan ja kukat Köyliöseuran edustajille. Olkaa hyvä. Hyvät kotiseudun ystävät kautta koko Suomen, tuomme kiitoksemme ja tervehdyksemme piispa Henrikin ja Lallin mailta Köyliön kansallismaisemasta. Köyliöseura on kiitollinen ja samalla pikkuisen ylpeä saamastaan tunnustuksesta. Se lämmittää erityisesti seuramme osaavia ja toimeliaita henkilöitä, jotka ovat vuosien varrella antaneet asiantuntemuksensa ja osaamisensa Köyliöseuran toimintaan. Köyliöseura on perustettu vuonna 2000. Seuran tavoitteet ovat olleet alusta asti kirkkaat. Työtä on tehty
kotiseudun kehittämiseksi ja viihtyvyyden lisäämiseksi. Meillä on arvokasta historiaa vaalittavana, piispa Henrikin ja Lallin perintö sekä kaunis Köyliönjärven kansallismaisema. Köyliöseuran työ kotiseututietoisuuden lisäämiseksi on ollut mittavaa. Tästä yhtenä esimerkkinä ovat julkaistut 18 Köylistä-sarjan kirjaa, joissa on köyliöläiseen ja satakuntalaiseen elämänmenoon aina arjesta juhlaan ja kokemuksesta toiseen. Ja ne ovat samalla tällaiset tiedon portaat. Kirjasarja on samalla tiivistetty kotiseutuarkisto, jota täydentää yli 10 000 digitoitua kuvaa. Seuramme toiminta on aina perustunut pyyteettömään talkootyöhön ja yhdessä tekemiseen. Kyläyhdistykset, Säkyläseura, Säkylä-Köyliön seurakunta ja Säkylän kunta ovat tärkeitä yhteistyökumppaneita, joiden kanssa järjestämme tasokkaita tapahtumia, luentotilaisuuksia ja muuta toimintaa. Vuoden 2009 alussa aloitettu ystävätoiminta Etelä- ja Länsi-Suomessa toivat seuran toimintaan arvokkaan lisän. Sen myötä saimme merkittävästi lisää uusia jäseniä, tietotaitoja ja käsipareja tekemiseen. Viime vuosina seura on panostanut myös nuorisotoimintaan. Siinä apuna on ollut Kotiseutuliiton Mestarit ja kisällit-hankkeen tuki. Yksi seuran tunnuslauseista onkin: vaarin vilttihatusta pojan tyttären nettinappiin. Köyliöseura on 24 vuoden monipuolisen toimintansa ansiosta löytänyt paikkansa nykyisten ja entisten köyliöläisten sydämissä. Sen toimintaa arvostetaan omassa pitäjässä ja ystävätoiminnan myötä sen ulkopuolellakin. Säkylän ja Köyliön kuntien yhdistymisen myötä kotiseututyötä tekevän yhdistyksen merkitys kasvoi entisestään. Tunnustuksena tekemästään työstä Köyliöseura sai vastaanottaa Säkylän hyväksi mitalin kunnan 150-vuotisjuhlassa vuonna 2019. Saadut tunnustukset kannustavat ja luovat hyvää mieltä. Ne antavat voimia tehdä jatkossakin lämminhenkistä, mutta samalla tavoitteellista kotiseututyötä Köyliössä sekä ystävätoiminnan myötä laajemminkin Suomessa. Tuhannet kiitokset ja tsemppiä kaikille muille kotiseututyön parissa toimiville.